sanoi jo, military base zone, act one, hei, kasvanikin. Niin. Ja nyt lähtee, jumalauta, täällä on sergeantti. Rampoillaan. Paskaa! Joo. Hyi vittu! Ei Jeesus, nyt mä teen virheen. Kuolkaa! Tässä perses, ai niinku tässä ei oo mitään itemeä, mitä vois käyttää. Oli jo käyttämistä healthbackia, mutta ei oo sellaista. Vittu. Tää on aika... Tää itse asiassa on aika haastava. Mä melkein kuolin. Jumalauta, kun se ois osunut. Mä melkein kuolin! Joo. Taas niin hienosti selitetty. Ei oo nykypeleissä tän... tämänlaatuisia musiikkeja, mitä ei ole. Homo perse paska pavia, niin on lolla. Katsotaan sitä takaa ne, että minä on. Oikeastaan... jyrää tuolle menemään. Joo! Tää on näkymättömiä demoneja, saatan. Miten ne on näkymättömiä? Miten niihin osuu? Tai siis joo. Spektra. Spektreja. Spektra. Spektra. Joo. Nyt saatana. Kuole. No nyt, onks sä vielä jotain? No ei tietenkään, miksi siellä olisi mitään. Muuten vaan tapetaan aivan helvetillinen määrä demoneita. Paskataan housuun, joo. Se on keltainen ovi. Mun keltainen avain, mutta mulla ei oo, tai sanoa ovi. Hei! Kukko! Joo. Voi kuvitella, miten mielenkiintoista tää on. Mut. No juu! Katsotaas. Jos tää menee liian epämielenkiintoiseksi, niin mä voisin oikeastaan... mä vaan skippaisin ehkä suoraan ne jotkut episodit tästä pelistä. Menisin joku vikaa episodeja, tai sitten aloittais niinku kokonaan uuden Doom-pelin. Kuten esimerkiksi Final Doom, joka ei ole niin helppo. Se ei vittu ole helppo. Oikeesti. Verrattuna tähän se on niinku... siis tämä on siihen verrattuna niinku... paskalla kävisit oikeesti. Joo. Joo. Tee siitä semmonen päin. Nyt jatketaan military basea. Täällä on nimittäin... punonen homo! Ei ku ovi. Punainen homo, niin sehän se täällä on. Joo. Hei! Aha, sieltä vapautui demoneita. Vitu kauan on mennyt tässä? 3 minuuttia. Aika hyvin. Oi! Joo. Nää nyt on tällaisia minivideoita. Ei voi mitään. Minivideot! Hei! Onks tää saatana jo lopussa täkin? Kuolkaa paskat käsät! En halua nähdä teitä enää ikinä. Mutta mä oon sellainen tunne, että tulen näkemään teitä vielä paljonkin. Oi vittu! Menkää pois! Joo. Armor-bonuksia ja sekretti. Joo, oli aika sekretti. Ehkä kilometrin päähän, että siinä on tällainen erilainen seinä. Hei, moottorisaha. Sitä mulla ei olekaan. Vaikka mä sain sen yhdessä kentässä, mutta... Oido difficultyä, kun olen niin paska. Joo! No mitä paskaa? No mä saan tästä sen. Mä haluan ton repun kanssa. No miten mitään sen. Niin mä en oo käyttänyt moottorisahaa vielä yhtään. Nyt lähti. Tai no ei vielä. Tuolla on myrkkypaska. Halleluja! Kuole, älä ammu! Ei ku heitä. Nyt. Kuole! Ruokaa lihaa! Meidän moottorisahaa.
Joo. Loppu ääni kesken, tuli niin sanota. Oho! Niin joo, se loppui sit siihen. Seuraavana vuorossa kenttä. Nimeltä. Ei mitään havaintoa. Mikähän vittu se on? Command Control!